Sarajärvi. Tuolla näyttäisi. Otetaan teiltä verikokkeet. Mä tuun hetken päästä takaisin. Ja otetaan teiltä nyt se verikoe. Jääkääpä se hittaa tässä näin. No noin, jatkapa lepäilyä siinä. Ja rahko. Hei, anteeksi. Voisitko vielä tämän pissanäytteen ottaa? Tuolla on näytteen ottavissa. Tuo sitten tänne. Joo, kiitos. Oliko sitten Pääkkölä oliko? Elikkä siellä näyttikin kuvissa olevan sitten kaikki ihan ok. Gynekologi vielä tulee ja tutkii sitten, mutta oota tässä ihan rauhassa. Hetki vielä menee. Ja Sarajärvi. Oliko täällä Sarajärvi? Joo. Lähdetään käymään tuolla huoneessa. Eli otetaan nyt verikokkeet täällä. Otetaan vähän tuota hitkaa ylemmäs. Toinen hoitaja sitten alkaa ottamaan. Ja rahko. Elikkä Pääkkölä. Ei vaan. Elikkä siihen vaan istuin. Elikkä siellä oli kuvissa kaikki ihan hyvin, että gynekologi vielä sitten tulee ja tutkii, että hetken joudutte odottamaan tuossa käytävässä ja gynekologi sitten kutsuu teidät sinne toimenpiteeseen. Muuten on kaikki ihan hyvin. Kun saapaa silleen pienesti. Sarajärvi oliko? Sarajärvi, oliko Sarajärvi? Oliko missä Sarajärvi? Ja olitteko te Sarajärvi? Nyt meni niin! Tää on liian vaikea. Kyllä. No niin. Elikkä siellä näytti kuvissa olevan kaikki ihan ok, että gynekologi sitten tulee. Pääkkölä sitten. Joo. Pääkkölä. Rahko, ottaisitko vielä pissanäytteen? Tämä unohtui vielä. Käykö ottaa pissanäytteen? Pissanäytteen voisit ottaa vielä. Tuolla on näytteenottovessa. Käy vielä ottamaan pissanäytteen. Kamera pysäksi. Joo. Sitten Pääkkölä. Joo, hei vaan. Siihen voit istua. Elikkä siellä oli ihan okei.